Once again, welcome to, has it started recording actually? Yes. So welcome to Heklu. I'm Laia. I'm one of the student counselors of the school. We have 4. And then this is Anni. Hei, mun nimeni on Anni Gustafsson. Mä olen Heklussa psykologian opettaja. Opetan psykologiaa suomeksi ja englanniksi ja myös evolut-uskontoa ja elämänkatsomustietoa englanniksi. And before we start with this full open doors session, I would like to welcome to our principal, Kari Pekkarinen. Hello, Kari, are you online? Hei vaan, hyvää iltaa kaikille. Täällä ollaan. Tosiaan tervetuloa myös minun puolestani tähän avoimiin oviin. Mä kerron tässä muutamalla sanalla ensin itse omia ajatuksiani ja päästän sen jälkeen Annin ja Laian esittelemään tarkemmin Heklua. Tosiaan kiitoksia mielenkiinnosta. Olette tulleet tutustumaan Helsingin kielilukioon. Tärkeän asian äärellä ollaan sillä tavalla teidän nuorenne, tai ehkä siellä on nuoria itsekin paikalla, olette valitsemassa lukioa mihin mennä ensi syksynä. Yleisellä tasolla voisin sanoa, että kaikki Suomen lukiot on yhtä hyviä, kaikissa saa hyvää opetusta, kaikki tähtää samaan ylioppilastutkintoon. Eli Suomessa kaikki suomenkielisen lukion valitsevat tekevät saman ylioppilastutkinnon ja saavat samanlaiset jatko-opintokelpoisuudet eteenpäin korkeakouluihin ja yliopistoihin. Eri lukiot painottavat opetustaan hieman eri tavalla. Meillä kielilukiossa ihan nimensäkin mukaisesti painotus on kielet ja kansainvälisyys. Meillä on hyvin laaja kielivalikoima. Osa opetuksesta on englanniksi. Siihen perehdytään tänään tarkemmin. Mutta siellä lukioajan loppupuolella kuitenkin ne ylioppilastutkinnon kokeet sitten on se opintojen kruunu, sanotaanko näin. Niiden perusteella valmistutaan sitten ylioppilaaksi. Tervetuloa. Mä jään taustalle seuraamaan keskustelua ja esittelyä. Jään tuonne loppuun saakka, voin vastailla kysymyksiin, jos minulle tulee kysymyksiä. Mutta nyt mä päästän Annin ja Laian äänen. Olkaa hyvä. Thank you. Okay, thank you, Kari. But without further notice, what I'll do is I'll share my screen so that you can see our presentation. And here it comes. And yes, and then I'm supposed to be able to. Here we go. All right. So this tonight is about our school, and it's specifically our school and the English-Finnish line. But as you can see in the picture, there is a building, and that building is not ours yet. It's coming. It's our upcoming building in 2023, August. This is the place where we're going to be. This is this year and still next year. We are here in Itäkeskus, behind the swimming pool. And the building in the picture is what's coming, the new Heklu. Our school's name is Helsingin Upper Secondary School of Languages, Helsingin kielilukio. And our motto is kotona maailmalla, eli at home around the world. More pictures about our new building because we are really excited. All students, teachers, and other school administration staff are working towards the goal. But we didn't come exactly for talking about the building. We're talking about our school. We have around 700 students. It's not a very big school, but considerably big. And we have 3 different ways to study here. One is the general line, the second one is the language line, and the third an international line, and the third one is the English-Finnish line, which is the one that tonight we're going to discuss further about. The languages are reflected all over in our school. It's a new school, new people, new school in terms that for you who are coming, you are coming from 9th grade, this is going to be a new place. You're going to have a lot of independence and compared to what you've had until now, but the responsibility really increases as well. You have more freedom and you have more choice.
but that comes also with obligations in terms of the amount of work that you're going to be receiving. You need time management, a new concept. You need to arrange things differently as how you've done them until now. Probably a new calendar, and homework is going to become something new. Study techniques also changing because we are working towards these matriculation exams, ylioppilastutkinto, and there everything is digital. So you need to make sure you acquire new skills in terms of technology and planning. You need to be able to manage your time in order to make sure that you can pass the studies and get prepared as well as you can for the matriculation exams. Eli tässä laajan sanoja vahvistaen, eli lukio on semmoinen uusi maailma monelle, jotka siirtyy sieltä yläkoulusta lukioon. Tietysti on paljon uusia kokemuksia, uusia ihmisiä. Samalla kun vapaus lisääntyy ja valinnaisuus lisääntyy, niin ehkä jollain tavalla sitten se opiskelujen rytmitys on erilaista ja työnteko on erilaista. Ja pikkuhiljaa sitten monet opettelee semmoista uudenlaista opiskelutekniikkaa, uudenlaista kalenteriajankäyttöä. Ja täällä koulussa on kyllä paljon meitä opettajia sekä sitten muuta henkilökuntaa, joka tässä auttaa. Monta opoa ja sitten on myös tietysti muukin koulun henkilökunta, kuraattori, koulupsykologi, jotka sitten tukee opiskelijoita tässä prosessissa. Okay. The idea is that you're going to be working no more on subjects that go throughout the whole year, but you're going to have study units. And these study units, when you've done them, you're going to collect points, credits. And these points are the ones that are going to allow you to finish here in upper secondary school. Collecting credits, this is your goal. You're going to have to collect 130. In Finnish, what are they, Anni? Opintopisteet. Opintopisteet. And this is a new concept actually for us as well, and for the students as well. But altogether, 150. From those compulsory ones, you're going to have between 94 and 102, depending whether you're taking long math or short math. And then you're going to have national electives, at least 20 credits of those, and some other elective study units. Ja ihan lyhyesti tässä suomeksi sama, eli lukio-opintomäärä on tällä hetkellä 150 opintopisteen laajuinen, josta sitten valtakunnallisia pakollisia opintojaksoja, tai miten määrä vähän vaihtelee riippuen siitä, että onko laajempi vai lyhyempi matematiikka. Valinnaisia opintojaksoja 20 opintopistettä, ja lisäksi näihin opintoihin voi sisällyttää muitakin valinnaisia opintoja. But our lukio has divided the academic year in 5 different periods. Most schools most lukios in Helsinki have the same thing, though some of them have a 4 period, but we have 5 periods. And all our lessons are 75-minute lessons. This is a little bit longer than what you've got in lower secondary. The size of the classes where you're attending, the groups are different. Sometimes you might be in a lesson with 20 students, and sometimes you might be with 35. It depends on what study unit you're actually studying. Responsibility, we did say that, we're repeating it. It's very important. Self-directions and independent studying. You need to be able to bring yourself to put some effort into reading and writing and practicing and doing homework. But as you can see in the pictures from this slide, there's also a lot of happenings. So it's also time to have fun. Eli tuosta kuvistakin näkee, että lukio-opintoihin tai lukio siihen opiskeluun sisältyy paljon myös muunlaisia kokemuksia. Siellä näkyy kuvissa penkkarit, vanhojen tanssit ja ihan mikä lukion niin kuin lukiolaisten tavoite on se ylioppilaslakki. Siinä näkyy ylioppilaita, uusia tuoreita ylioppilaita alhaisemmassa kuvassa. But isn't it right, Anni, that all the pictures from our presentation are from the school? Kyllä. Yes. Eli nämä on ihan lähiaikojen itse asiassa kuvia, yes. Kyllä. From the last times. But kielilukio, so the language school, these are all the languages we have. We have A languages. So A language is the one that you had studied maybe in 4th grade, your strongest foreign language. Okay, for most of you, it's going to be English, but we also have French, Swedish, German, Russian, and also Spanish and Chinese. B1 is the language that you started it in 6th grade. It's Swedish. We also have it. And then we have as B2, those languages that you had studied in 8th grade, French and German. But kielilukio,
and the languages goes beyond. It goes with B3 languages, those ones that you can start here in Lukio. We have a lot. We have Arabic, Spanish, Italian, Japanese, Chinese, Korean, Latin, French, German, Russian, and even Hungarian. Eli kieliä meillä riittää, joka meidän painotus sitten onkin. Ja ehkä tähän voisin lisätä vielä sen, että meillä on myös joitakin valinnaisia kursseja, mitä voi esimerkiksi opiskella sitten englanniksi näiden pakollisten kurssien lisäksi tälle kielilinjalle tai suomi-englanti-linjalle, ja siitä puhutaan vähän myöhemmin. Joo. Lines in our school. There is 3 different ways you can apply to Helsingin kielilukio. One way is the general line, yleislinja, and for that we have 156 places waiting for you guys this June. Then we have the language and international line, and for that we have 1 class of 35. And the line that tonight is actually taking our interest is the English and Finnish line with 61 places. This means that roughly two groups. 2 luokallista suurin piirtein tätä englannin suomenkielistä linjaa. Joo. This means that if a person would like to apply to our school, they can apply in 3 different options. First option, second, and maybe third, something like that. You can combine them, but 3 different ways through the joint application. And unlike the other 2 lines, I go back to the slide, the yleislinja and kielten kansainvälisyyslinja, those are 2 lines that you only need your GPA. You only need the average of the grade point average of your academic subjects from junior high. But for the English line, it's a different story. What is the English line? The English line is a line where you study 50% in English and 50% in Finnish. And how does that happen? We've arranged it so that the compulsory courses, those ones that everybody needs to take for each subject, they are done in English. However, the study material can be provided in Finnish or in English, depending on the subject and the teacher. Then the rest, you will do it in Finnish. In practice, this means that the first year, if we think that somebody comes to Lukio for 3 years, this means that the first year you would be doing all the compulsory courses, so mainly it happens in English. And towards the second and the third year, the subjects will be turning into Finnish. Why? Because you're actually preparing for the matriculation examination in Finnish. And that's why we keep the English materials and the English courses at the beginning on the first year only. Well, only, also second one. And for the English and Finnish study program, this line, you have an entrance exam. And there we are testing your Finnish skills and your English skills. Eli suomeksi myös sama asia, eli tämän englannin ja suomenkielisen linjan opiskelu on siis englanniksi ja suomeksi, noin puolet ja puolet. Niin kuin Laija sanoikin, niin alkuvuosi tai ensimmäinen vuosi on pääasiallisesti englanniksi. Näitä pakollisia kursseja eri aineissa suoritetaan englanniksi. Ja sitten se suomenkielisen opetuksen määrä lisääntyy sen mukaan, mitä lähemmäksi ylioppilastutkintoa tullaan, koska tutkinto tehdään suomeksi. Tunneilla oppimateriaalit, usein kirjat ovat suomeksi, opettaja voi antaa materiaalia englanniksi ja usein opetus on englanniksi. Vaikeimpia termejä opettaja kääntää kyllä ja auttaa siinä. Eli sitten voi kysellä muutenkin opettajalta, että jos tuntuu, että joku aine on vaikea, niin sitten mennään sen mukaan. Eli opettaja sitten tukee myös tätä opiskelua englanniksi. And for example, mathematics, the first year, all the compulsory courses are done in English. The lessons are in English, but the materials, as Anni well was explaining, are in Finnish. They are using Finnish books, but the lessons are in English. In the same way that in every other Lukio, you can have long or short math. Long math meaning that you will have lessons in each period, and short math just a little bit less often. Mathematics in Lukio are based fully on the lower secondary school mathematics, and they do go at a fast pace, very, very fast. And this means that at the end of the day, it increases the amount of homework and you need to practice more. And each student can decide whether they prefer to do long or short math. And short math also gives you points for the postgraduate studies, because somebody might be thinking that, oh my goodness, if I don't do long math, I'm not gonna succeed in life. Well, you will.
Of course, both maths are okay. You decide once you are in here which one you prefer to do, and both give you points, but they are both demanding. Eli matematiikan opiskelusta sen verran, että jos valitsee pitkän matematiikan, niin oppitunteja jokaisessa periodissa ja lyhyen matematiikan myötä sitten oppitunteja on harvemmin. Lukion matematiikan pohjana on se peruskoulun matematiikka. Matematiikasta sen verran voi sanoa, että lukiossa se etenemistahti on nopea, eli silloin on niin kuin hyvä varautua siihen, että sitä kotityöskentelyä joutuu tekemään enemmän. Meillä koulussa myös on matikkapajoja, että jos joku asia on sellainen, joka ei tuntuu, että tunnilla ei opi sitä, niin voi tulla sinne matikkapajaan kysymään. Siellä voidaan laskea ja siellä voi kysyä. Yleensä paikalla on matematiikan opettaja ja myös koulun erityisopettaja. Ja kannattaa myös muistaa se, että lyhyestä matematiikasta saa pisteitä jatko-opiskeluun, kun tämä pitkän matematiikan painotus on usein niin kuin esillä, niin kummatkin matematiikat ovat hyviä vaihtoehtoja. Joo. We have added here the schedule for a first year student and the first period. So the idea is that when you come to us, we will have ready the first period, the first part of the year, the schedule that you're going to have. And as you can see here in this schedule, the days vary. Some days start at 9:45, some other days start at 8:15, and then they finish at different times. Mondays, for example, according to this one, they finish at 4, and some other days they might finish at 1:30 or 1:15 or at 2:45. So it varies. And then the schedules will be changing every period. The first one, as it says here, it's ready made for you. The rest you will be building up. And sometimes, of course, with the help of the student counselor, and sometimes there are some subjects that most likely you will have to take but at that time, but some other times you will be able to choose. And here comes part of the freedom that we were speaking before about. Eli tällä dialla näkyy tämmöinen tyypillinen ensimmäisen lukuvuoden opiskelijan aikataulu. Eli meillä on se 5 jaksoa vuodesta opintoperiodia, ja tämä järjestys vaihtuu sitten joka periodissa, ja meillä on todellakin nämä 75 minuutin oppitunnit, ja jokaisen välissä on tämmöinen tauko, ja meillä täällä Heklussa on tämmöinen kokonaisen tunnin ruokatauko, eli 11-12 on aina ruokatauko. Tuossa myös näkyy tuossa tiistain kohdalla tuommoinen OPO-kurssi, ja se on tämmöinen ryhmän ohjaajan tapaaminen, joka tapahtuu joka tiistai ruokatunnilla, semmoinen noin 20 minuuttia sit ruokatunnista, niin menee tähän oman ryhmän ja ryhmän ohjaajan tapaamiseen. Ja se on hyvä tapa, semmoinen viikoittainen tapa, jossa voidaan sitten tiedottaa tärkeistä asioista, ja ryhmän ohjaaja voidaan kysellä opiskelijoilta, että miten menee ja tarvitteko apua jossain. Yes, actually, it's a really nice thing, as Anni was saying, that we are actually having the lunch at the same time every day. So from 11 to 12, it's a nice break. And then we have the homeroom sessions every Tuesday where everybody goes and meets their homeroom teacher. So the big elephant in the room, which is the English finish line entrance exam. First question, can I prepare for the exam? No, you just come with as much as you're preparing already in 9th grade, so you don't need to worry about that. You come to be tested your Finnish and English skills. We want to know, can you communicate in English? Do you understand Finnish enough to follow? The exam has 2 parts. It's 1 hour each, 1 hour in English and another hour for Finnish. The idea is that you collect from the exam 5 points in total, so 2.5 points per language. And the minimum that we require to pass the exam is that you score 1 for the English and 1 point for the Finnish part. Of course, minimum. Joo, eli tämän englanti-suomenkielisen linjan pääsykokeet todellakin ovat ne, jotka täytyy päästä läpi, jotta täällä englannin ja suomenkielisellä linjalla voi opiskella. Ja tämä pääsykoe kattaa siis tämän englannin ja suomen kielen osaamisen, ja maksimipistemäärä on se 5 pistettä yhteensä, ja minimipistemäärä on molemmista se 1 piste. Eli ainakin pitää se 2 pistettä saada, eli piste kummastakin kielestä. Tähän kokeeseen ennakkomateriaalia, eli kokeessa testataan sitä molempien kielen riittävää osaamista, jotta se on niin kuin tarvittavan hyvällä tasolla siihen opiskeluvaatimuksiin. If somebody would like to know how is the exam, Laia, can you tell us something? Well, I can tell you that maybe in the English part, you may have a multiple choice
section, and then you need to write an essay. And for the Finnish, you want to be asked reading comprehension and also writing something. So this is the idea. It's supposed to be very simple. Just go there with your strength, explain as much as you can, write, and make sure you point your ideas clearly enough. No sitten jonkin verran tästä kansainvälisyyspainotteisuudesta, koska kielet ja kansainvälisyys todellakin on se Heklun osaamisalue, ja meillä on näitä leirikouluja yleensä Heklussa vuosittain, ainakin noin 10 leirikoulua. Tietysti nyt korona-aikoina niin valitettavasti nämä kansainväliset leirikoulut on peruttu ja niitä ei ole mahdollista järjestää, mutta heti kun tilanne sallii, niin varmasti pääsemme taas toimimaan normaalisti. Leirikouluja saattaa olla enemmänkin. Meillä on paljon näitä kansainvälisiä vieraita myös ja ystävyyskouluja, jotka tulee tänne Hekluun tutustumaan ja nyt korona-aikana on näitä etätapaamisia ollut. Mutta tässä näkyy nyt muutamia leirikouluja. Esimerkiksi Kiinan leirikoulu on sellainen, joka meillä on vuosittain ollut. Saksaan on vuosittain joka vuosi menty ja sieltä on tullut opiskelijoita ja opettajia Hekluun sitten käymään. Meillä on myös esimerkiksi Japanissa, Tokiossa ystävyyskoulu, ja he ovat vierailleet usein täällä meillä. Islanti on sellainen, joka on toteutunut useana vuonna. Espanjaan on menty useana vuonna. Lisäksi on oltu Tanskassa, näissä Pohjoismaissa, Ruotsissakin. Meillä on myös ystävyyskoulut tuolla Pietarissa ja Tallinnassa, eli nämä on sellaiset leirikoulut, jotka joka vuosi on toteutuneet. Ja välillä on ollut sillä, että ollaan jossain majoituksessa oltu, tai sitten ollaan oltu isäntäperheissäkin. Ne on ollut hirveän kivoja kokemuksia opiskelijoille. Lontoo, Edinburgh on myös semmoisia tuttuja kohteita. Ja nyt tänä vuonna uutena, jos olisi ollut tilanne tai tilannessa olisi sallinut, niin olisi ollut Grönlantia, sitten Jakutia tuonne hyvinkin pitkälle Siperiaan päin. Mutta nämä on sitten sellaisia tilanteita ja tapahtumia, joita varmasti järjestetään heti, kun vaan saamme siihen luvan. Yes, because actually the international part of Heklu is really, really important, and it's seen in many, many aspects. But this, exactly what Anni was explaining, is one of the strongest ones. We have a lot of camps, school camps, and international guests all the time. Yes, Corona has put now a pause, but we're ready. We are collecting here energy to move on back to what it was before Corona. Then we have a lot of happenings and competitions all year round. Joo, meillä on paljon myös erilaisia tapahtumia, erilaisia kilpailuja. Tästä näkyy kuvista. Meillä on tämmöinen slash-vierailukuva tuossa näkyy yläkulmassa. Sitten on esimerkiksi ollut tällaista, meidän opiskelijat on osallistuneet hiukkasfysiikan kilpailuun Jyväskylän yliopistolla. He pääsivät käyttämään tämmöistä Suomen suurinta hiukkaskiihdytintä. Itse asiassa se meni erittäin hyvin, koska he saivat siitä kunnia-maininnan sitä tutkimuksestaan. Tämä on tapahtunut kyllähän korona-aikoinakin, että ollaan pyritty erilaista toimintaa pitämään yllä koronasta huolimatta täällä kotimaassa. Sitten saatiin vielä kuitenkin nyt tänä syksynäkin tehdä tämän Beijing Design Week, joka toteutettiin sitten etäyhteyksin ja onnistui sekin. Eli kaikenlaisia tapahtumia meillä täällä järjestetään. Opiskelijakuntakin on ollut erittäin aktiivinen, järjestää tämmöisiä teemapäiviä ja meillä on ollut myös erilaisia teemapäiviä, joita opiskelijahuoltoryhmä on järjestänyt hyvinvointiin liittyen. And the students get engaged very easily. Ja ehkä tämän voisi vielä mainita, että meillä on ollut huipputason fysiikan opetusta. Tässä näkyy, meillä on ollut tutustumisia observatorioihin, tähtitiedettä on opiskeltu ja koulukohtaisia soveltavia opintojaksoja ja kansainvälisiä leirikouluja ja kilpailuja. Tässä näkyy vähän muutamalla kuvalla näitä tapahtumia. Yes, our physics teaching, it's well liked by the students, and there's a lot of happenings over there. There's visits outside to CERN in Switzerland, and really, really interesting program. And we continue with the visits and visitors, because every day here is not boring, I can tell you. Joo, tässä on muutamia tämmöisiä kurssikohtaisiakin tapahtumia, taidepajoja, mihin opiskelijat on osallistuneet. Tässä esimerkiksi psykologian ryhmän kanssa kävimme katsomassa tämmöisen Happy-näytelmän toissa syksynä, ja täällä on tämmöisiä työpajoja, mihin opiskelijat on päässeet osallistumaan, ja sitten jonkin verran tämmöisiä työpaikkavierailuja myös ilmastokoulun puolesta tässä on käyty valiolla. Eli nämä on meillä aika tyypillisiä myös toimintatapoja. But
We have also another ways to apply languages. So we have practical courses related to languages and also other practical studies. We now listed them here so that you can read them calmly. Then maybe later on when you go to this presentation, we're going to put it in our webpage. And the idea is that we try to look at the languages and do practical things in many different ways. Ja meillä on myös monia tämmöisiä muiden aineiden soveltavia opintoja. Yrittäjyyskurssia on ollut ja ensiapukurssia. Death on High Street, erittäin suosittu kurssi. Sanoitusta sävellystä. Meillä on myös koulun kuoro sekä koulun bändi. Meillä on ilmaisutaidon kursseja, ollut erilaisia kulttuurikursseja, esimerkiksi Afrikka-kurssia. Ja sitten on myös tämmöisiä työelämään liittyviä kursseja. Meillä on ollut esimerkiksi vartijakurssia. Opiskelijat on saaneet myös työtä sitten tähän kurssiin liittyen ja monenlaista järjestetään joka vuosi. But not only courses, we also have high school diplomas. We have specifically 2, music and art. This means that throughout the years you do different courses. In particular, you need to do a minimum of 4 courses in music or in visual arts. And then the diploma is awarded by the graduation in the last year. Ja myös näitä niin kuin lukiodiplomeja voi suorittaa, eli musiikin lukiodiplomi tai kuvataiteen lukiodiplomi, jotka tehdään yleensä valmistumisvuonna. Ja ennen näitä diplomeja pitää opiskella vähintään se 4 opintojaksoa, tätä musiikin tai sitten kuvataiteen opintojaksoa. Tässä on yksi diplomityö, kuvataiteen diplomityö näkyvillä. And the next, I think, 2 slides, they are focused on trying to express how many different stuff we have. We have gym, we have band room, we have pool and ping pong tables. They are all the time full of students playing. We have a library, we have chess competitions and chess games almost every day. And we have games, we have sofas, we have lockers. And we're going to have a new building, as you saw before at the beginning. And in this new building, there's going to be a student room and rooftop terrace, which actually looks fantastic, and outdoor fitness equipment. We have a very strong student community, and we have tutors for sports and for digital stuff as well, art projects and entrepreneurship courses. Joo, eli vielä sitä, että kumpikin koulu, eli nykyinen koulu ja uusi koulu on hyvien kulkuyhteyksien varrella. Meillä on paljon vireälaista opiskelijatoimintaa. Tässä näkyy kuvia tutor-toiminnasta ja tuossa on vihreä lippu, joka laitetaan juuri, tai taitaa olla itse syksyltä kuva, kun laitetaan vihreää lippua salkoon. Opiskelijoiden käytössä on tällä hetkellä myös kuntosali, bändihuone. Meillä on biljardi- ja pingispöydät jatkuvassa käytössä. Kirjasto shakkia pelataan lähes joka välitunti. Ja uudessa Heklussa etenkin voidaan vielä tässä uudessa rakennuksessa, joka todellakin tulee sitten käyttöön 2023 syksyllä. Siellä on opiskelijakunnan oma huone ja kattoterassilla esimerkiksi ulkokuntoiluvälineitä. So, do you want to come to us? Please welcome. You have, as I said before, 3 different ways to apply. With your GPA, the keskiarvo from junior high, you will have access to the general line, yleislinja, and to the language and internationality line, kieli- ja kansainvälinen linja. But if you want to come to us through the English and Finnish study program, the English bilingual line, you need your GPA plus the entrance exam. Eli nyt jos Hekluun olette innokkaita hakemaan, niin lukuaineiden keskiarvon perusteella, eli sen yläkoulun todistuksen perusteella haetaan tälle kieli- ja kansainvälisyyslinjalle sekä yleislinjalle. Ja sitten tälle englanti- ja suomenkieliselle linjalle niin haetaan siellä pääsykokeiden perusteella sekä sitten lukuaineiden keskiarvon perusteella. And we have more open doors. So if today you got some things that were not answered, you can still come next Thursday. All lines are open from 1:45 until 2:45, and next upcoming Tuesday, 25th of January, from 6 to 7 also for the general line and for the language line. So, more information you will be able to retrieve from our principal or any of the student counselors, Milja, Jyrki, Pirko, and myself. You can see ourselves in the pictures over there. And also you have our Facebook and Twitter and Instagram links over there. Eli lisää infoa, jos jää joku asia vielä mietityttämään, niin saa rehtoriltamme Kari Pekkariselta tai sitten opoilta. Tässä näkyvät opojen yhteystiedotkin.
Ja tietysti kaikki nämä yhteystiedot löytyvät meidän web-sivuilta, joka näkyy tuossa dialla. Ja tietysti me myös somessa olemme paljon esillä, eli somen kautta saa myös yhteystiedot. And before I would go to the questions, I would like to stop the recording. So I'm going to actually close this for a second and stop the recording that we're having here. Okay, and now I'm going to go back to present the presentation. But we have online 2 students. Maybe we can stop completely the presentation. Is it this one? No, now it is. All right. Olli, can you confirm that you can see us? At the time, we cannot see you. Camera And is- you are Okay, still now- currently recording. Am I?